potilaan selän taakse. Ja katetripussi laitetaan tänne. Potilas kääntyy. Käännetään. Ja sitten saat mennä selälle ja toiseen suuntaan käännetään. Joo, suuntaan. Suoristetaan se. Joo, ja jalat voit avata. Kiitos. Ja ristiin. Noin. Ja vastiin. Käännetään sääntyä vähän. Eli tämä on nosturi. Ja nostoliinat laitetaan nosturin kiinni. Käännetään potilas. Sitten laitetaan potilas pyörätuoliin. Pieni hetki. Otetaan taas välistä tämmöinen turvavyö. Ettei potilas liuu. Ettei liuu pyörätuolista pois. Onko se sieltä kiinni? Nyt se on kädet. Noin.